Kurahaapiksen Mikko tässä moro. Tässä välillä jotain tekniikkavideon tapassa tynkää. Kanavalla on aika hiljasta, radat on aika märkiä. Melkoista mössöä. Vähemmän on päässyt ajaa ja vielä vähemmän kuvaa, koska se kamera kiinnikin hajos. Niin. Mutta nyt olisi tällainen, en tiedä onko järkeä kokeilla, tuli mieleen. Mä joka en pysy pystyssä kauhean hyvin välttämättä. Ryven vähän väliin, kahvan päät, tupen päät rikki ja sehän nyt ei ole sitten kivaa niitä koko ajan vaihtaa, jos ei muuta vikaa ole, kun että se on tullut puhki. Hommasin tällaiset todella matalat kahvapaino nimellä myytävät, nämä on joku halpis DZ alumiinia ja idea on se, että kun mä taas ryven, tää ottaa vastaan iskun ja silloin toi kahvan pää jää ehjäksi ja menee katsastuksesta lävitte, koska se on kuitenkin niin kuin ehjä ja turvallinen, ei ole terävä stongan pää siinä heti vastassa. Kaasupuolet totta kai on niin kuin tärkeä katsoa, että se varmasti palauttaa kunnolla, eli kahvan putki on oltava lyhyemmällä kuin toi varsinainen stongan pää olisi. Tällainen, ja totta kai toisella puolella on sitten sama juttu, ja toisella puolella on, niin sitten, kun se on vaan perillä. Mä ryven myös vasemmalle puolelle, niin se on sitten tässä vastas yhtä lailla. Tuossa on muuten herkkää pinkkiä lätkäteippiä. On vähän enemmän ehkä grippiä, ei ole niin kylmä. Mulla on lyhennetty, en tiedä näkyykö miten tässä. Noustais vähän ylemmäs lyhennetty. Toi kytkin kahva mä tykkään, että se on niinku kiva kahdella sormella. Ja sitä ei tarvitse sitten vetää hirveän pitkälle. Jos käyttää karjarautoja vaikka, niin silloinhan ei ole aina varaa välttämättä tuoda niin kuin kauhean pitkälle kahvasysteemiä. Eli näin mahtuu paremmin. Mä tein ehkä joskus tästä videon pätkän, näytän miten sen saa aika kivasti niin, että siinä on ihan oikea kunnollinen pallokin päässä. Vähän puhelimen kameralla näkyy ehkä huonosti, mutta siinä on siis se tuolta alat. Jep. Pari pallo. No sit toinen juttu. Ketjurasvailu. Aina pitää jotain kehitellä. Mä unohan vähän väliin ostaa ketjuspreitä ja kuitenkin vaihteistoöljylläkin voit rasvata. Moni varmaan tietää, kattokaa tubesta. Niin tällainen viritys. Tää on nyt sitten prototyyppi. Eli tässä on hiusväripullo. Mikä tahansa tällainen pehmeä, puristeltava, täyttävä pullo kelpaa vaihteistoöljyä täyteen. Askartelukaupasta tai telukaupasta jostain tommonen puuvartinen pensseli, mistä saa nykästyä sen varsinaisen pensseliosan irti. Ja sitten kutistesukalla mä laitoin kiinni. Kutistesukka on kiva, kun siellä on liimapinta sisällä, niin myös mallis. Se nappaa hyvin kiinni ja on aika tiivis. Niin tästä sitten pikkusen, nyt osuu kuvakin, puristelee ja siitä sivelemään. Ei tule liikaa, ärsyttävä laittaa tippakannustus laittaa, niin sit on taas niin helvetisti joka paikassa. Ja inottaa pestä valkoisen loksun alta, jonka nyt olisi hirveästi väliä, mutta että on sitä öljyä pois. Ja turha sitä on muutenkaan kylvää tonne yhteen enempää kun eikä tarvitse. Tää riittää toi filmi, mitä siihen tulee. Se ei ruostu, se ketju ja pesun jälkeen. Aika halpa, aika simppeli, aika kiva ehkä, toivotaan, katsotaan, toi on nyt 5 minuuttia sitten tehty. Sitten vielä yksi, mikäs tää on, tää, käykääs kysyä Timot motopalvelus, mikä se on, jos kiinnostaa. Ei tässä varmaan muuta, odotetaan, että kelit vähän kuivuu ja radat kuivuu ja ajellaan, katsotaan sitten jotain muuta.